Lumet sulivat ja helle tuli, mutta Suomen ja Venäjän välisellä maastorajalla on ollut silti hiljaista. Rajan takana on kuitenkin Rajavartiolaitoksen arvioiden mukaan satoja tai jopa tuhansia siirtolaisia odottamassa. Mitä Kremlissä oikein odotetaan tai suunnitellaan? Tätä arvioimassa on keskustan kansanedustaja Pekka Aittakumpu. Keskustan kansanedustaja Pekka Aittakumpu, olit edellisen kerran vieraana viime vuoden marraskuun lopulla, jolloin Suomi oli juuri sulkenut itärajan ensimmäistä kertaa just tämän Kremlin hybridioperaation seurauksena. Ja silloin turvapaikanhakijoita oli alettu ohjata kohti Suomea. Ja nytten toukokuun loppu ja raja edelleen kiinni. Ja Rajavartiolaitoksen mukaan Venäjän puolella odottaa edelleen satoja tai jopa tuhansia siirtolaisia. Miltä mielestäsi tilanne vaikuttaa tällä hetkellä? No, jos miettii sinne puolen vuoden taakse, niin silloin yksi iso huoli oli se, että kun sieltä oli jo tullut monenlaista väkeä, että minkälaisen mahdollisen turvallisuusuhkan he esimerkiksi Suomessa sitten aiheuttaa. Nythän tilanne on se, että mä uskon, että meidän erilaiset varautumiseen liittyvät asiat, niin ne on jollakin tasolla toimineet. Että meillä pitää jatkaa sitä, että meillä pitää olla varautuneita ja hyvä, että nyt eduskunta on tullut uutta lainsäädäntöä siihen liittyen, että meillä pitää olla koko ajan varautuneita. Me ei tiedä, minkälaista tuo tilanne muuttuu. Että tällä hetkellä on rauhallista, mutta ei voi tuudittautua siihen. Aivan. Niin nyt tämä rajaturvallisuuslaki, eli niin sanottu käännytyslaki, on eduskunnan käsittelyssä, että se poikkeuslaki antaisi rajavartijalle oikeuden käännyttää turvapaikanhakijoita tällaisessa vakavassa tilanteessa, jos tämä toiminta taas kiihtyisi. Että mitä mieltä olet tästä, että onko se esitys oikeansuuntainen ja tarpeellinen ja riittääkö se tätä Kremlin siirtolaisasetta vastaan? Niin, tämä laki on nyt just tullut eduskunnan käsittelyyn. Mä uskon, että se ennen etenkin on tarpeellinen ilman muuta. Se tarvitaan ja hyvä, että se nyt on eduskuntaa saatu ja toivon, että se käsitellään eduskunnassa ripeästi ja tehokkaasti ja sillä tavalla, että se saadaan sitten myöskin voimaan mahdollisimman pian. Hyvä, että hallitukset se esitys nyt sitten tuli, vaikka tokihan sitä aika kauan jouduttiin odottamaan, että en tiedä mitä siinä välillä tapahtui, mutta nyt laki on täällä ja toivotaan, että se saadaan pian voimaan. Ja sehän edellyttää tämän viiden kuudesosan enemmistön. Kyllä. Eli tavallaan laajana konsensuksen sitten, että luuletko, että se on kuitenkin mahdollista saada näinkin laaja enemmistö tähän? Kyllä mä uskon näin, että eduskunnassa nyt viimeisten vuosien aikana, kun on isänmaan turvallisuudesta puhuttu ehkä tavallistakin enemmän ja useammasta näkökulmasta kuin ehkä aikaisempina vuosina, niin kyllä ainakin itselle on korostunut se sellainen olo, että yli puolueen rajojen kansanedustajat haluaa turvata muun turvallisuuden kuin myöskin nämä raja-asiat. Että mä uskon, että siitä löydetään hyvä yhteinen näkemys. Aivan. Ja silloin talven aikanahan varoiteltiin just siitä, että Suomella on pitkä maastoraja Venäjän kanssa ja että sen maastorajan kautta voisi mahdollisesti tulla siirtolaisliikennettä sitten kun olosuhteet muuttuu, eli kun pakkanen laskee ja lumet sulaa ja nyt on helteet täällä ja on ehkä monet yllättänyt se, että tämä maastoraja on ollut jo pari kuukautta niin oikeastaan täysin hiljainen, että mikähän tässä mahtaa olla taustalla, että mitä Kreml suunnittelee, odotetaanko siellä, halutaanko siellä pitää jotain tällaista niin kuin epävarmuutta vai onko se mahdoton sanoa? No ainakaan itse ei osaa siihen selkeää syytä sanoa, että miksi tilanne on nyt tämä kuin on, mutta voidaan olla tietysti tyytyväisiä siihen, että rajalla on rauhallista ja tyytyväisiä myöskin siihen, että Suomi on varautunut viime kaudella jo tätä rajalakia. Uudistettiin sillä tavalla, että voidaan esimerkiksi tämä turvapaikanhakua keskittää yhteen paikkaan. Ja nyt on tosiaan tämä niin sanottu käännytyslaki meillä eduskunnassa, että me ollaan varauduttu ja varaudutaan koko ajan. Mun mielestä, niin kuin tuossa alussa totesinkin, niin ei pidä tuulittautua, vaan pitää olla koko ajan valmis. Ja Suomi onkin valmis, että jos tilanne muuttuu, niin me pystytään sitten siihen vastaamaan. Ja Rajavartiolaitoshan on sanonut, että tätä valvontaa on tehostettu ja näin, että Suomihan on niin kuin tehnyt monia toimenpiteitä. Mutta toi Latviassahan tätä raja-aitaa on rakennettu ehkä ainakin suhteessa Suomeen vauhdikkaammin, että siellä on Latvian ja Valko-Venäjän rajasta on yli 100 kilometriä jo rakennettu esteaitaa, kun se rajan pituus on 173 kilometriä. Eli
pitäisikö Suomenkin vauhdittaa tätä hanketta. Että siellähän myönnettiin nyt keväällä lisärahoitusta tälle esteaidalle, mutta sen valmistumisvuosi on 26 ja sitten se kattaa vain 200 kilometrin osuuden, eli pitäisikö sitä laajentaa tai vauhdittaa tätä esteaidan rakentamista? No kyllä jos jotain kritiikkiä tuonne hallituksen suuntaan, niin se, että ensinnäkin tämä käännytyslaki, se tuli aika hitaasti eduskuntaan, sen olisi voinut tuoda jo paljon aikaisemmin, jo ennen kevättäkin. Onneksi meillä nyt on rajalla ollut näin rauhallinen tilanne, että sitä ei ole sillä tavalla tarvittu. Mm. Mutta sitten toinen on tämä aidan rakentaminen, että kyllä siihen pitäisi laittaa vauhtia ja mun mielestä siihen voisi lisätä rahoitustakin, koska se on semmoinen ennaltaehkäisevä asia myöskin tuolla rajalla. Että siihen mielellään laittaisi enemmänkin rahaa ja nopeammin vauhtia. Ja kolmas asia on sitten tämä rajavartiolaitoksen tilanne, että hallintovaliokunta juuri totesi lausunnossaan valtiovarainvaliokunnalle, että tämä rajavartiolaitoksen rahoituksen heikko tilanne, niin se aiheuttaa isoja uhkia tälle meidän rajaturvallisuudelle. Siihen pitäisi nyt hallituksen kyllä tarttua, että rajavartiolaitos tarvii enemmän rahaa. Rajalle on tullut paljon uusia vastuita ja niin kuin tietää on tulossakin. Ja jos tilanteet vielä tästä menee vaikeammaksi, niin kyllä rajalla pitää pystyä, niin kuin, että heillä pitää olla ne riittävät resurssit ja rahoitus kunnossa. Niin, tässä tilanteessa voisi kuvitella, että sinne nimenomaan tarvitaan näitä paukkuja. Ja kyllä. Ja nyt kun tosiaan eduskunnastakin hallintovaliokuntakin tämän nyt sitten toi ihan vastikään esille. Että toivottavasti hallitus siihen tarttuu ja usko, että tarttuukin. Aivan. Pekka Vettä, kiitos haastattelusta. Kiitos.